Eli ankkurihissi ja sitten ankkurihissillä ylös, niinkö? Jes. Iskä rakastaa sua. Noniin, me edellä, niin mä tuun taas perässä. Mulla on nyt tää kamera päällä, niin mä kuvaan semmoista 360 videoa. Tällä puolella ei ole niin paljon lunta. Nyt tässä ei ole yhtään jonojakaan. No se tulee nyt, kato sieltä. Se oli tuolla mökissä lämmittelemässä, kun tässä ei ollut muita. Se tulee antaa sulle se ankkuri.